Mä voin sanoa omalta kohdaltani, mä olen ollut vuodesta 1974 kesätoimittajana ja 2010 lähdin sieltä kultaisen kädenpuristuksen kautta. Lähdin sieltä, en tiedä oliko viisasta vai ei, mutta tarjottiin semmoinen mahdollisuus, josta ei voi kieltää. Mutta tähän sensuuriin, siinä on niinku ihmisillä hyvin yksioikoinen kuva siitä, että olisi niinku joku, joka aina päättää jossain. Ja mä en ole huomannut oman urani aikana, kun tällaista tapahtuu, että tätä ei tehdä, toi on kielletty, niin ainoastaan 3 kertaa. Ja mennäkseni historiaan, niin me tehtiin Leo Hurstin kanssa semmoinen ohjelma, kun yksi lensi yli käänpesän. Se oli silloin kuuluisa elokuva, me oltiin näköjään fiksuja, että keksittiin tämmöinen saatana otsikko silloin. Ja tehtiin ohjelma. Se oli valmis ja se oli hyväksytty kaikkiin järjestelmiin. Sitten tulee soitto, että Konttinen ja Hursti tulla tänne pääjohtaja Kiuru. No mehän tiedettiin se, että perkele presidenttiä voi niin. Sen puuhia ei voi arvostaa. No siellä sitten oltiin ripitettävänä. Joo, presidentin Kiuru sanoi, että presidentin kansliasta soitetaan, että tätä ohjelmaa ei lähetä. No siinä tultiin tietenkin sitten siihen keskeiseen kysymykseen, että missä se päätetään, se lähettäminen siellä kansliassa vai päätetäänkö se kenties täällä Pasilassa. No kyllä se siellä presidentin kanssa sitten päätettiin. Sen ohjelman teko niin taas pantiin hyllylle. Sitten siinä on se hyvä puoli vielä, että jos Yleisradion arkistosta yrittää etsiä sitä ohjelmaa, sitä ei sitten löydy. Sitä ei ole. Se on niin täysin pantu pois. No, me tietysti fiksuna toimittajana onhan mulla se kopio. Eli siinä on se kato 3 nauhuria tekniikkaa, 2 pyöriä, sitten on vielä 3. Joo, Veikko Kaartinen siis oli haastateltu. Oli joo. Kyllä se on, kyllä mä tuossa kirjassa kirjoitan sen niin läpi, että miten se meni. Mutta ei siinä, silloin ei tapahtunut mitään muuta kuin jos oli edes joku ministeri, jos se sanoi, että heittäkää toinen pois tästä järjestyksestä, niin sillä ei ollut ei yhtään mitään. Se oli toimiva laki. No nyt sitten kun Ari sanoi täällä, että se ei että olisi yleisesti. Yleisesti ei tehdä mitään. Aina tekee joku sen päätöksen. Ja yleisestä linjastakaan ei sitä. Me toimituksessa ei me mistään yleisestä linjasta keskustella koskaan. Me keskustellaan sitä, että pannaks tomaatteja tänään tai jotain muuta. Se on ihan että semmoista linjaa ei ole. Mutta tämä sensurointi, niin se pelaa sillä tavalla, että siellä ei ole niitä ihmisiä, jotka sitten sanoo, että tämä homma pelaa tällä tavalla. Eli silloin kun rekrytoidaan ihmisiä, niin kuin kaikki tiedämme, niin rekrytoidaan sitä ajatusmaailmaa.
Ja silloin kun niitä ihmisiä sinne otetaan, niin nehän edustaa sitä. Ja ihan vilpittömästi varmaan ihan oikein. Ja tämä sensurointi niin kuin toimii pahimmillaan tai toisten kannalta niin kuin parhaimmillaan. Niin toimii tietenkin sillä tavalla, että ei ole rahaa. Aina sanotaan, että ei ole rahaa, et sä voi tehdä. Tämä maksaa näin ja näin paljon. Ja sitten kun on hyvä, kun olisi paikalla, kun olisi haukkustella hänellä. Niin Jungner edusti just tätä linjaa, kun tämä siis tekeminen ja tilaaminen, joka on tämä uusliberalistinen malli. Kun se eriytetään, niin eihän siellä periaatteessa, mä sanon, perkele, niin siellä, se on eriytetty niin pitkälle, että siis jos mä sovin, että mä teen aamu-tv:hen, sanotaan nyt vaikka 15 minuuttia joka viikko, niin se ihminen, joka sitten loppujen lopuksi vastaa, niin se ei ole ollenkaan se, joka siellä niin loppujen lopuksi sen homman tekee mun kanssa. Se on jossain muualla. Niin se voi siinä tilanteessa aina sanoa, että joo, kato kun toi nyt lähti tästä näin ja toi lähti, että me ei voida tilata sitä. Kun se ei voida tilata, niin mihin sä valitat? Et itse asiassa mihinkään muu, et mihinkään. Eli siis koko tämän systeemin niin kun, se säästämisen sensuuri tänään perustuu siihen, että ei ole rahaa. Ja sillä voidaan kaikkeen sanoa, että joo, kato, kun se maksaa niin hitosti. Täällä on muutamia loistavia ohjaajia, saatana, että tietää, mitä se on, kun sit ei niin varsinaisesti sitä aihetta kielletään eikä sitä asiaa, mutta kansan teidän that's it. Et se on niinku, käsittääkseni tänä päivänä niinku se vallitseva ideologia, että kun siihen kun ei ole rahaa, niin voidaan aina verrata mihin tahansa. Lähtien ihmisistä, ohjelmista ja koko systeemistä. Mut silloin, kun mulla yksi ohjelma lopetettiin, niin se perustui täsmälleen samaan ajatukseen. Mulle tulee ohjelmanjohtaja sanomaan, mistä Ari kertoo, että joo, että kun tää on niin helvetin kallis ohjelma, niin ei me tätä voida tehdä. Mä kysyin, että miten tää voi olla, niin eihän tää nyt voi olla, jos 4 ihmistä puhuu paskaa, niin kuin, anteeksi, siis asiaa, tunnin, niin eihän se on halvinta mahdollista radio-ohjelmaa, mitä voi olla. Joo, mutta kun se on niin kallista, että me joudutaan tästä. No siitähän sitten väännettiin aika pitkään. Muistaakseni mulle ei maksettu kyllä minkäänlaista. Ei, se on mahdollisen halvinta, mitä voi ikinä olla. Ihmiset tulee ilmaisiksi sinne keskustelemaan jostain asiasta. Ja mutta eihän se on tietenkin, se on vaan peruste sille, että näin tehdään. Mutta tämä niinku kuvaa sitä, että miten se järjestelmä toimii. Että voidaan tehdä ihan mitä päätöksiä, musta tuntuu, että nykypäivänä juuri sillä perusteella, että ei ole rahaa. Mutta johonkin on aina kuitenkin sitä. Tuossa se itsesensuuripointti kokonaan. Se rakentuu tähän niin, että se on niin talouskysymyksistä oikeastaan riippumaton tämä suomalaisen toimittajan huippuun kehittynyt kyky itsesensuuriin. Että sitähän ei missään maailmalla kukaan tässä mittakaavassa havaita. Tässähän on kato se tietenkin mun mielestä, niin on tietenkin se, että se itsesensuuri toimii sitten silleen, että sä et tee niitä, etkä ehdota niitä ohjelmateko-ehdotuksia, niin mä rupean niinku itse niinku sensuroimaan itseäni, joka niinku sitten
mä joudun sitten niinku huoraamaan suomeksi sanottuna. Mä en ois mut kyllä duunia piti löytää ja mä en ois halunnut semmoista tilannetta, että mä oon niinku, mä joudun tekemään jotain läpälössiä. Niin kuin sitten tein. No sit mä sanon, en jaksa. Mä sanon, että perkele, että tämmöstä niinku hupaloota ei viitti tehdä. Niin. No siinähän oli tietysti talonjohto sitten niinku, tein talonjohto, vaan lähin päällikkö oli niinku, no kyllä, miten se nyt noin menee? Mä sanon, että jos mä haluan näitä ja näitä, näistä aiheista, mistä Arja oikeasti tuossa puhuu, niin et sä saa tehdä sitä. Ja sit siinä on kyllä semmoinen yleinen keventäminen. Et siis niinku Ari sanoi, että se on niinku se tehdä halvalla mahdollisimman paljon. Eli se, että kritiikiltä voi niinku vähän ottaa siivet pois, niin on se, että ei ole fyrkkaa tehdä. Nyt on tämän ja tämän verran rahaa ja sitten tehdään mahdollisimman paljon. Anteeksi, pakko kysyä. Sanoiko siis päällikkö, että näistä tietystä aiheista ei? Koskaan ei kukaan semmoista sano. Kyllä se on. Mutta täällä ei ole mitään, mutta jos... Joo, ei siis tämmöistä ohjausta. Niin kuin, ihmiset kuvittelevat, että on joku ohjaus. Sähän teet niistä aiheista. Niin, ei kun mä tein niistä, mistä mä oon itse kiinnostunut ja mitkä mulle on tärkeitä. Mutta ei kukaan tullut, 80-luvun tuli, mutta tänä päivänä ei tule kukaan sanomaan, että se on se. Että se on sen yksittäisen toimittajan valinta kyllä, joka on niinku, joka pätee. Kyllä mä... Mutta sehän joutuu tappelemaan sen kanssa, kun sulle etukäteen ilmoitetaan, että sulla on niinku rahaa näin ja näin paljon. Kyllä mä oon niin todennut, kun mä oon joillekin toimittajille ollut sähköpostiyhteydessä tai puhelinyhteydessä, jotka mä oon ihmetellyt, että miksi et tee niistä aiheista, niin en voinut sanoa, kun mä oon luvannut pitää olla luottamukselliset suhteet, en sano heidän nimiään, mutta he ovat mulle kyllä yksityisesti sanonut, että he ovat yrittäneet tehdä, mutta semmoisesta tietystä aiheesta ei saa tehdä. He ovat anonut monta kertaa, että voisi tehdä ja aina on tullut. Se on ihan paskapuhe. Nimittäin saa ihan varmasti tehdä, mutta se on eri asia, meneekö ne sitten mihinkään enää. Se voidaan vaan niin sopia tehdä, mutta ei sitten ehkä ohjelmaa tehdä. Mutta ei semmoista ole, että joku niin ohjaisi sitä järjestelmää. Fiksutoimittajat tietää muutenkin, että mikä on urakehitykselle eduksi. Se on pointti. Onko se niinku tekosyy tuo raha? Ei, kun siis sun esimies sanoi, että se on rahasta kiinni. Niin eikö toimittajalla omat jalat ja mennä ulos sieltä, tuoda se? Ei. Pelkääkö toimittaja oman työpaikkansa puolesta? Ei, no ehkä pelkää työpaikkansakin puolesta. Mutta siis jos sulle sanotaan, että... Mutta kuitenkin, siis aina ihmisessä on aggressiivisuutta jonkun verran. Niin silloin se ottaa, tiedät sä, repun selkää, lähtee ulos ja tuo sen asian esiin. Ja sen jälkeen se on pakko Ylenkin tulla mukaan, että silloin se vähän niin kuin potkaisee Yleä polveen ja sanoo, että jos ette tuo, niin mä tuon sen muualla esiin. Eli silloin päättäjät itse, siellä Ylessä päättäjät itse vetää vellit housuun. Se on ihan tosi. No, siihen asiaan mä voin kyllä sanoa 30 vuoden kokemuksella, että mäkin saan mediatilaa Kansanuutisista, Elonkehästä ja joistakin täysin marginaalisista lehdistä, joiden medialevikki on promille suurin piirtein valtamedian omasta. Saa, mutta niistä valtamedioista niistä ei saa. Joo, sitä mä tiedänkin, mutta siis sillain, että sen saisi niin jossain tapahtumassa
tulee sinne tapahtumaan, missä on tosiaan media. Ja se on niin kuin sen hetken tapahtuma, että ne ei voi sammuttaa kameroita. Niin silloin, joo, mutta kato, kun se käytännön tasolla se menee sillä tavalla, että jos sulla on nyt aamu-tv-ohjelman budjetti, tietty määrä, niin, niin sehän se, joka päättää, niin voi sitten sanoa, että kato, kun mulla on niin vähän fyrkkaa, niin sä voi ostaa Seiska ratikkalippua. Silloin se loppuu. Mutta sano hänelle, että en mä ota sulta penniäkään, mutta mä teen tämän jutun. Niin, omilla rahoilla. Ei kai tietenkään saa. No teinhän mä oon nyt 4 vuotta tässä tehnyt hyvän tekevää systeempausta ja 400 € kuussa on tuloja ja nyt tein 600 kilometrin rullaluistelun vielä niin omilla rahoillani ja kerään 2 miljoonaa € siihen taloon. Mutta mene sanomaan Yleisradion toimittajalle. Mä oon antanut Harakalle kaikille paperit, mutta ne pitävät turpansa kiinni sen takia, että kun nyt lakihan tuli, että lastenkodit vedetään alas. Niin. Hei, haluan sanoa sulle, että ei pidä väheksymään sellaisia pieniä medioita, että jos sä saat sanomaan läpi jossakin Kangasalan uutisissa, niin se lukee joku, jolla on siellä kesämökki ja tilaa Kangasalan sanomia ja se lähtee siitä niin kuin liikkeelle, että tämä hierarkia on tämmöinen. Kangasalan uutisia. Tämä toimittaja sanoi, että tämä ei ole paikallista asiaa ja sellaista ei ole julkaista. Annetaanko se voi jatkaa? Niin, tämä hyvä esimerkki, niin tämä hyvä veliverkosto niin toimii myös sillä tavalla, että jos mä nyt satun tuntemaan Ari Korvola, joka on seuran toimituspäällikkö, niin helvetissä se menee silleen, että ilmoittaa mulle, että milloin se on valmis ja maksaa siitä. Et myös tämä toimii niin kuin toistepäin kyllä. Ja kun niin. Haluaisin kysyä, että onko uutistoiminnassa tuotannotaan ihan toista, mitä tuotaan muusta yleisluokasta? Koska uutisissa näkyy tämä vaikuttaminen on myös mun mielestä selkeästi. Helpoitussa se on mitä päivittäin. No laiskin. Esimerkiksi niin näin tässä on mitään räikeä esimerkkiä ainakin omasta mielestä, oli tämä meidän parlamenttimaari. Me ollaan tietä mitä tahansa valmiista. Joka tapauksessa Aleksanterin instituutin johtaja sanoi, että itse asiassa lopputulos oli sama kuin oli ovensuukyselyssä, niin toimittaja, joka on pohjustanut lähdön sillä, että on huijattu, jatkaa möröisesti, että no tilannehan on nyt tämä. Jätti elämän henkiin sen ajatuksen, mitä on huijattu. Mun mielestä tämä niin liittyy laajempaankin kysymykseen, mitä me yleensä tässä elämässä arvostetaan. Eli siis tämmöinen nopeus ja se, onko se välttämättä oikein tai väärin, niin sitä ei pohdita, koska ne tulee sinne toimitukseen ne asiat sitten että nyt on tapahtunut juuri ja näin. Tai tulisiko ikävä Erkki Toivosta, joka kertoo sitten, että mikä tämä homman nimi, siis siellä uutislähetyksessä nimenomaan, jossa niin kuin ihmisille mun mielestä niin kaivattaisiin sitä tietoa, että miten me rakennetaan tätä maailmaa. Ja se on niinku, semmoinen puuttuu, ja siihen vedotaan nyt, että se on niinku tästä, kun meillä on niin kiire, meidän pitää aina saada jotain. No jotain saadaan, useimmiten samaa sitten. Mutta sitä ei niinku, se ei jotenkin niinku... Tähän liittyy tähän, jos Helsingin Sanomia lukemiseen ja siinä suurimman palstelilla on yhden artikkeli, joka alkaa lausella uutisanalyysi. Ja luet, että se on täyden niin asenteellinen agenda, että sitä ajetaan, mutta jos haluaa... Niin käteen. Ja sitten vielä se, että henkilöidään ne tekijät, joka on niin mun mielestä niin aika erikoista, että jonkun uutistapahtuma, niin se henkilöidään, niin kuin, että se on toi, joka höpöttää tuossa, jolla ei niin kuin, mun mielestä periaatteessa ole mitään merkitystä. Mä ymmärrän sen niin, että se antaa sen toimitukselle ja Helsingin Sanomille mahdollisuuden antaa sen agendaan voimakkaasti läpi. Jos siitä on se häly, se voi sanoa, että se on analyysi. Saisinko kertoa esimerkin, kun 81 vuonna niin Tanskassa kansa äänesti Maastrichtin sopimuksen
ensimmäisen kerran nurin. Niin Vaihtoehto EUlle järjesti sitten tuossa Ylioppilastalon musiikkisalissa tiedotustilaisuuden, jossa oli muun muassa television Ylen kamerat paikalla. Ja kyllä uutisissa oli pätkä siitä. Siellä oli, kun meidän puheenjohtajan käsissä pyöri kynää ja sitten jotakin sellaista epämääräistä höpinää kuuluu ja toissijasta ja toimittaja oli kanssa näistä jotakin puhui. Ja kokonaisuus oli semmoinen, että siitä ei saanut mitään käsitystä, että minkä vuoksi siellä Tanskassa äänestettiin ja niin poispäin. Ja vähän suutuksissani soitin sitten uutispäällikölle Juhani Kellalle ja sanoin, että olen niin kuin pettynyt, että te onnistuitte noin hämäämään sen asian, mikä meillä oli sillä esillä siellä tiedotustilaisuudessa. Ja Juhani Kella sanoi näin, muistan sen sanaa tarkasti. Olen pirun iloinen, jos olet sitä mieltä, että onnistumme hämäämään teidän asiaa. Tässä puhuttiin tästä itsesensuurista. Kyllä tässä suomalaisessa yhteiskunnassa on joku tällainen aika käsittämätön ilmiö tai rakenne. Silloin kun vuonna 1986 lahjottu Helsinki tai sen ensimmäinen painos julkistettiin Esplanadikappelissa, niin siellä oli lähes koko keskeinen suomalainen media, televisio, radio, silloin oli vielä Uusi Suomi ja siis kaikki suuret lehdet pienempiin asti, varmaan 5-60 toimittajaa. Niin siitä ei tullut riviäkään julkisuutta. Joku Tildun tieto ja uutinen niminen ilmaisjakelulehti Itä-Helsingissä vähän kertoi. Tämä kertoo jotain aika syvällisestä ongelmasta suomalaisessa tiedotusilmapiirissä. Ei kukaan tietenkään ehtinyt joka paikkaan mennä kieltämään sitä, mutta tämä itsesensuuri on kyllä tosi vahva. Ja toinen asia se, että tuossa Ipu-lehdessä mä oon kirjoittanut sellaisen tarinan, jonka nimi on Tie kansalaisvaltaan. Se oli alustus tuolla Pälkäneellä 7.1. tänä vuonna pidetyssä Ilkka Hakalehdon elämäntyötä niin kuin kartoittaneessa tai niin, seminaarissa. Ja täältähän puuttuu kaikki normaalit tämmöiset demokratian elementit. Lähidemokratia, asukasdemokratia, maakunta, itsehallinto. Nyt kuntia lakkautetaan. Ja tästä ei tämmöistä syvällistä keskustelua suomalaisen yhteiskunnan ja ennen kaikkea kansalaisvallan tilasta ei puhuta ollenkaan. Tai siitä ei puhuta. Helsinki muutti 44 000 asuntoa, fuusioi yhteen, kun 50-luvulla jo Norjassa muutettiin kunnan vuokratalot itsehallinnollisiksi osuuskunniksi. Että kansalaisvalta on kaventunut koko Suomen lyhyeksi jääneen itsenäisyyden ajan. Ja niin kuin Ilkka Hakalehto sanoi, että meillä ei ole säädetty yhtään lakia, jossa kansanvalta on syvennetty, jos ei oteta huomioon äänestysikärajan joitakin alennuksia. Suomea ei ole koskaan voitu verrata mihinkään pohjoismaiseen kansalaisyhteiskuntaan. Kuka täällä oikeasti pitää valtaa, sensuroi lehdistöä ja estää vapaan kansalaiskeskustelun? Yle on merkittävä rooli ja niin kuin myöskin Hesarilla, mutta ei se pelkästään ole tästä. Jos mä saan olla vähän niin kuin eri mieltä niin kuin aina, niin kyllä en mä sitä voisi väittää, että sitä vapaat keskustelua ei ole. Mutta keskeinen seikka on se, että jos se on marginalisoitu johonkin niin kuin hölmöihin asioihin, niin sä et todella saa silloiselle mielipidettä, että tässä on hyviä esimerkkejä siitä, että kun se on jo periaatteessa tehty, niin kuin, tai tehty niin kuin jotenkin, ne on rikollisia sun mutta että se on marginalisoitu sinne. Niin. Tarkoitatko sä, että se kulkee silleen ohjatussa viitekehyksessä? Joo. No se viitekehys on myös avainsana. Se on juuri niin. Se on juuri niin, ja jos katsotaan, että
täälläkin niin kuin Arin puheella ei ole niin kuin mitään merkitystä, niin sitten jos ollaan niin kuin äärimmäisessä hädässä, sit voidaan niin kuin kysyä. Mutta tässä on vielä se, että jos nyt tässä toimittaja yrittää puolustella, niin siitä on tää, näinhän se tapahtuu. Siellä on 5 ihmistä, niin me tilataan toi, kun se on helppo. Joo, tuo tiedonvälitys on hirveän vaikeaa sillä tavalla, että mä tein elämäntyöni julkaisemalla kirjoja. Me elettiin silleen, että meillä oli 6000 rakennustyömaata, jossa oli meidän työsuojelun tavarat siellä esillä. Punamusta ja keltamusta. Me pystyttiin tekemään sellaisia kirjoja, jotka oli niin kuin aivan marginaalisia. Joku niistä ylti niin uutiskynnyksellä, joku Esa Huussi ja Pannukaimen tuotanto. Mutta suurin osa oli semmoista mikä ei niin kiinnostunut ketään. Ihmiset on kiinnostunut tosiasioista sillä tavalla. Niistä pitää tehdä jotain niin hassua. Ei kun tuossa oli vain tarkennan tätä vielä sen verran, että eihän tietenkään toimituksessa ole mitään listaa siitä, että ketä mennään haastattelemaan. Mutta niin kuin Ari sanoi, että yleensähän mennään haastattelemaan niitä, jotka on oltu haastatteleva. Sieltä saadaan. Et se on niinku, silleen se toi, eikä siellä niinku, jos mä nyt kerron mitä aamutehdessä tehdään, eihän näillä naisilla niin ole mitään tekemistä sen asian kanssa. Sieltä soittaa, mäkään en olisi tiennyt tätä ennen kuin lähdin Ylestä pois, kun ne halusi mun kirjan julkistamistilaisuuteen, niin sieltä soittaa joku taustatoimittajalta mulle harmaalta aavistusta. Kuule Seppo, hei, että voisitko kertoa vähän mitä se kirja sisältää? Ja no mä kerroin jo, että tuu sitten maanantai-aamuna paikan päälle. No, en piti sanoa, että kuka oli sitten varsinainen toimittaja. Niin tämä taustatoimittaja oli kirjoittanut ne kaikki kysymykset sinne etukäteen. No, mähän tietysti sitten vanhana toimittajana, kun se itse tapahtui. Mä ajattelin, että nyt sehän poiketaan vähän. Niin sehän niin kaikki paperit, että missä helvetissä tässä ollaan. Eli siis ihmisillä on kuva, että jos siellä ruudussa on joku, että se on niinku sen päällä, vaikka se ei itse asiassa ole. Siellä voi olla 2 taustatoimittajaa, jotka on niinku tehnyt sen, eli sen kysymyslistan sinne. Vähän viittasi juuri Venäjän vaalijutulla. Ei niinku ymmärrä. Eli tästä tulee se, että niin tästä tulee se, että pitääkö sen toimittajan kanssa ihan ruudussa, niin pitääkö sen tietää siitä asiasta yleensä hönkäsen pölässä. Muuta kuin se, että on kaunis tai viehä sävä tai jotain muuta.